Ja hei! Se on positiivitoi täällä. Ja mikä se on tää valaistus? Oota. Joo. Niin, se on positiivitoi täällä. Ja me tänään maistellaan taas karkkeja. Ja sitten arvostellaan niitä. Mä laittaa valot. No niin. Eli mä käytiin äidin kanssa R:llä. Joo. Tämmösiä pikkunameja täällä on. Kaikenlaista. Eli tähän jäi 1,5 senttiä. Eli maistellaan näitä kaikkia. Paitsi paitsi tätä, koska mä oon jo maistanut näitä, koska mä en nyt jaksa ostaa, kun yleensä mä oon aina vaan maistellut. Tai kun viime maisteluvideossa, niin mä maistoin jo karkkeja, joita mä oon maistanut, niin se on vähän huono, mutta ensimmäisenä. Lottakarkki, mutta ei mikä tahansa lotta, vaan vahva lotta. Vahva lotta, tämmönen lottakarkki. Lottakarkit on aika hyviä. Mun isosikon nimi on nyt Lotta, mutta mä tykkään oikeesti ihan sikana näistä pikkukarkkista tai tämmöisistä. Aika iso. Vahva. Joo, salmiakkinen. Hyvä. Tää on hyvä. Eli lottakarkki, hyvä, vahva lottakarkki. Onkohan mulla enää näitä? On mulla yksi tällä, en mä nyt tässä videolla tätä maista, mutta joo. Lottakarkki, MP vaikka 10/1, niin 7/10. Nyt otetaan vähän purkkaa. Dinosaurus egg. Dinosauruksen muna. Tauta. Tässä on tämmösiä juttuja. Okei. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Nyt kun miettii, ei tässä ole mitään muuta hyvää kuin tuo neste tuolla sisällä. Eli vähän huono. Vaikka 4/5. Ei kun 4/10 oikeesti aika huono. Mä käyn sylkäsee. Noniin, mä kävin sylkäsee. Noniin, sitten maistellaan seuraavaa. Se voisi olla myös lotta, mutta se ei ole mikä tahansa lotta, vaan sitä normaali lotta. Toi vahva lotta oli kyllä ihan ei mikä tahansa lotta, mutta tää on normaali lotta. Tää maku on joku varmaan, ehkä joku orange.
Mä kävin muuten uimassa mun hiukset on siksi. Pehmo. Tän väri, tästä kamerasta ei erotu tää väri jotenkin. Noin. Varmasti tää mielessä parhaista. Niin, hyvä. Mutta aina 5/5. Ei 5/5, vaan ota mä pois vielä loppuun. Okei. Eli Lotta on sika hyvä, koska kun sen syö, niin sitten kun pitää sitä suusta imeskelee, niin yhtäkkiä tulee niin hyvä kirpes ja niin hyvät maut tänne. Ja se tekee sitä oikeesti niin hyvän. Toi on 9/10. Laitanko muuta karkkeita? Me ollaan jo maisteltu. Joo. Näitä karkkia. Niin. Sitten seuraavaksi me maistellaan tämmösiä unicorn balls. Fits. Kirpeä. Tää on oikeesti aika kirpeä. Tää on oikeesti ihan oikeesti semmonen. Tää on niin hyvän näköinen. Tää on niin hyvän näköinen. Tässä on kaikki värejä. Nyt tulee kirpeä. Okei. Aika hyvä. Tää oli myös 9/10. Tosi erilainen kuitenkin. Tosi erilainen. Mut silti sama numero. Mulla on joka video käynyt noin. Noniin. Mulle kävi siinä ekassa videossa noin. Sitten seuraavaksi. Mulla on maisteltu näitä jo. Meillä on vielä maistelematta. Tämä ja tämä. Ja nämä on vielä maistelematta. Nämä Doll kuumat kummut. Tämmöset. Näitä on 2 tässä. Tää pitää panostaa. Pitää arvostaa sitten, kun näitä on kerran 2 tässä. Mä en syö kyllä näitä 2 tässä videolla. Tää video on aika pitkällä jo, kuten vois sanoa. Tässä on varmaan aika paljon tätä karkkia, kun näissä on yhdessä karkissa aika. Noniin. Dolly, kuumat kummut. Tosi vähän kirpeä, tosi sopiva. Tää on oikeesti.
Mä dikkaan tästä. Näytä vielä 2 tästä, tai jäljellä 1. Oho. Täällä sisällä on semmoista suolasta. Outo. Noniin. Meillä on jäljellä vielä nämä salmiakki aasinkulkuset. Ja nää on salmiakkisia, niin kuin tuossa sanottiin salmiakki aasinkulkuset. On vaikea. No niin mä saan tänne. Nääkin on aika isoja. Aasinkulkuset. Tää päältä ei oo mikään hirveen paha salmiakki. Ainakaan aluksi. Nyt tulee tää samaan tyylinen kuin siinä yksisarvissa. Mutta ei kirpeä. Vaan salmiakki. Okei. Tää on jotenkin tosi vaikea selittää. Aika hyvä. Tää oli ihan hyvä. Tää on vaikka 7,5/10. Aika hyvä kuitenkin. Ja ai niin, tälle unohtu sanoa arvosana. Tämä dolly, niin nää on 8. Tai 7,5 on sama. Vielä vika. Okidoki. Tää ei oo mikä tahansa okidoki, vaan kirpeä. Okidoki. Tää on aika iso. Aika hyvä. No niin, tää on hyvä. No niin, nyt on hyvä. Ja voisin sanoa, että tää on 6,5/10. Hyvä, tosi hyvä, mutta silti ei paras. No niin. Se varmaan kysytte, please, niin maista näitä. Nyt kun Mä sanoin jo alussa. Mä en nyt vaan jaksa. Mä voin kertoa minkä muotoisia. Tää on aika huono oikeesti, tosi huono. Tää on kyllä 3/10. Koska tää on joku ihmeen tatuointi. Tää on semmonen tosi kuva purkka, ei tässä hirveän hyvä maku. Mut sitten tämä
on saman tyylinen kuin tää, mikä se muna. Dinosauruksen muna ihan samanlainen. Noniin, joten se on sama 4/10. Ja, noniin. Se oli positiivitaavi täällä, mutta jos ihan oikeesti jaksoit katsoa tämän videon tähän asti. Kiitos ihan sikana. Ja tilaa mun kanava, tykkää mun videosta ja kommentoi. Ai niin, ne isoja virheitä jotenkin ei voi kommentoida. 20 tilaspessu tulee ehkä. Mä voisin tehdä sen ihan kohta. No, vois sanoa jo, että heippa!